missä me oltiin? Kovalevyklubilla. Koolla. Umojats-klubilla. Silloin tuli viimeksi levy. Nyt meiltä tulee taas levy. Se on tietenkin meille jo vanha juttu, mutta ette edes vielä ole voinut kuulla sitä, koska se tulee vasta kahden viikon päästä. Ihan ihme matematiikkaa nyt. Mut kaikesta tästä aikamatkailusta huolimatta vitu iso kiitos, että olette mestoilla. Ja hyvää vappua ja uutta vuotta. Yeah.